Oletko miettinyt, miten Lappiaan pääsee opiskelemaan? Siihen on kaksi tapaa. Jos olet API tai jos sillä, haet yhteishaussa, mikä on helmikuusta maaliskuun puoleen väliin. Hakutiedot ovat netissä. Pari asiaa Lappiasta. Meillä voit opiskella 40 eri ammattiin 5 eri alalla. Kulttuuri, palvelu, hyvinvointi, luonto ja tekniikan aloilla. Voit hakea opiskelemaan Tornioon, Kemiin. Louelle. Tai Muonioon. Jos sä oot miettinyt kaksoistutkintoa, eli lukion ja amiksen yhdistämistä, niin sekin onnistuu meille. Kaikilla aloilla. Meille pystyt hakemaan kauempaakin, koska meillä on asuntoloita Louella, Muoniossa ja Torniossa. Niin, se toinen tapa hakea meille. Jos sulla on jo tutkinto, haluat vaihtaa alaa tai aiempi tutkinto jäi sulla kesken, voit hakea suoraan oppilaitokseen. Lomake on netissä. Voit opiskella ammatin myös oppisopimuskoulutuksena tai hankkia lisäkoulutusta tai täydennyskoulutusta. Ihan mitä vaan. Me autetaan sinua täällä. Näin se voit tutustua lisää Lappian aikuiskoulutuskalenterista. Tervetuloa Lappiaan.